Pu, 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 pu. Pu, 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 pu. Onko se lentokoneen ääni? Pu, pu, Vai moottorin äänikö se on? pu. Kumpi? Pum. Kuuleeko meni se moottorin ääni? Puu. Onko se linja-auto? Päätä. Vai kuorma-auto? Tuu. Vai bussi? Vai onko se juna? Tuu. Se. Niin. Näkyykö siellä ulkona mitä? Tätä. Onko se koira? Vai näkyykö siellä kissa? Kisu? Vai lehmä? Sanoiko lehmä ammu? Joo. Mitä koira sanoo, Venja? Mitä koira sanoo? Pupu. Pupu sanoo silleen joo, pupu. Pup, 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 pup. Onko lintuja näkyy? Joo. Papa. Siellä. Meneekö lentokoneetkin taivaalla? Mama. Mitäs lentokoneet sanoo? Papa. Pu. Joo, siellä ne lentää. Mm-hmm. Pupu. Pupu. Mm-hmm. Peni oli eilen leikkauksessa. Mitä Peniä leikattiin? Pam. Päätä, joo. Peni oli urhoollinen poika. Siinä on kaivu. Siinä on pusku. Pusku. Mm.